Tänne Kemiin, kuten muuallekin, on hyvä olla viihdykkeensä, kuten minigolf, frisbeegolf, radat, nuorten ajanviettopaikat ynnä muut viihdykkeet, mitä täällä onkin. Ainoa kysymys kuuluukin, miksi niitä pitää sapotoida ja miksi niistä paikoista pitää varastaa tavaraa? Hyvänä esimerkkinä, tänne Kemiin järjestettiin kaupunkifillarit, jotka asukkaat saavat vapaasti käyttöönsä, kunhan palauttavat niille kuuluville telineilleen. Ja täällä Kemissä kyseiset telineet sijaitsevat kulttuurikeskuksen edessä, sisäsatamassa, Oleniranta, Pursiseuratilojen pihalla, Täiköntori ja rautatieasema. Ja kaupunkifillareiden käyttöajaksi oltiin suunniteltu 3 tuntia. Ja sen jälkeen ne palautettaisiin takaisin telineilleen. Kaikki fillarit suurin piirtein katos. Osa fillareista jopa on jätetty lojumaan. Ja jotkut on myöskin väittänyt, että kaupunki lahjoitti heille sen pyörän väärin. Pyörä on tarkoitettu kaikkien käyttöön, kunhan sen palauttaa sille kuuluvalle paikalle. Frendilläni tuli rannekesysteemi-idea mieleen. Eli kun pyörä vuokrataan, niin vuokraaja antaa tietonsa ja hän saa rannekkeen vastineeksi. Ja kun pyörän käyttöaika lähestyy loppuaan ja jollet ole ajan tasalla siitä, niin ranneke hälyttää, kun pyörä pitää palauttaa. Itse kyllä ostaisin tuon idean täysin, siis ei ole hullumpi idea ollenkaan. Lisäisin siihen ainoastaan, että jollei pyörää palauta määräaikaan mennessä, niin siitä tulisi niin myöhästymissakko. Samalla lailla kuin kirjastossa kirjojen palauttamisen suhteen, jos kirja myöhästyy. Laavut. Täällä on monia laavuja eri paikassa. Ja mukavaa, että onkin, että nuoret saa viettää siellä aikaa makkaraa paistellen ja ynnä muuta vastaavaa. Minkä takia nekin pitää yrittää tuhota? Kuten huomaatte, tämä laavu on yritetty tuhopolttaa ja tämä sijaitsee mansikkanokalla. Mikä logiikka tuossakin nyt on? Turpan parke myöskin sijaitsee mansikkanokalla ja on ahkerassa käytössä. Sinnekin oli murtauduttu ja viety kaikki irtaimisto. Varkat on kuitenkin saatu jo kiinni. Myöskin nämä alikulut päätyvät niin sanotusti uhreiksi, kun niitä sotketaan. Kuten huomaatte, niin tämä alikulku on niin ihan putipuhdas. Minkäkään takia? Mikähän siellä mahtaa olla? Valvontakamera. Joten nyt päässään suurimman kysymyksen ääreen. Olisiko sitten parempi, ettei kaupunki järjestäisi mitään mukavaa asukkaille, jottei mitään niistä voi yrittää tuhota, saatika varastaa. Ja itse asiassa kaikille näille nuorten ajanviettopaikoille, no, niille olisi hyvä järjestää jonkin sortin valvonta, valvontakamera tai jotain muuta tihutöiden kitkemiseksi. Toki täytyy ottaa huomioon, miten hyvin Kemin ja muiden samankokoisten pikkukaupunkien budjekti antaa myöten. Ja miten kaupunkien päättäjät näkevät järkevämmäksi tehdä. Asukkaat voisivat tulla näissä hankkeissa sen verran vastaan, että kunnioittavat kaupungin omaisuutta ja noudattaisivat päättäjien asettamat säädökset, jotta homma toimisi ja kaupunki voisi järjestää asukkaille lisää viihdykettä. Tätä sopii miettiä. Jos olette kyseisestä asiasta samaa mieltä, niin tykätkää yläpeukkua ja kommenttikentässä voitte mainita omaa näkemystäni kyseiseen asiaan. Ja keskustelkaa ihmeessä tästä videosta niin muuallakin ja mainitkaa kanavastamme, tilatkaa kanavamme ja seuratkaa meitä somessa. Tässäpä nämä tärkeimmät asiat nyt tällä erää. Palataan seukkivideossa ja taas toisissa asioissa. Siihen asti morjentees!